Bauer Nexus Tracer. Mielestäni missään vaiheessa ei ole tarpeeksi puhuttu tästä ER-Spine-teknologiasta, mitä käytetään Nexuksessa, eli varren geometria nousee koko matkan varren keskelle, josta se lähtee taas laskemaan. Eli tämä aiheuttaa sen, että täällä seinämät keskellä mailaa seinämät on kauempana toisistaan, eli jäykin kohta mailasta löytyy varren keskeltä. Eli ei ole väliä, kun lähdetään ampumaan, onko alakäsi ylhäällä vai alhaalla. Saadaan molemmista päistä mailaa apuja laukaukseen, apuja syöttöön. Ja sen lisäksi uuteen Tracer-mailaan on tehty uusi wrappi koko varren ja lavan ympärille. Ja tällä wrapillä pyritään siihen, kuituwrapillä pyritään siihen, että mailan kestävyys paranee. Eli ultimaattinen varsitaipuma, uusi varressa uusi suoja wrappi sitten kuidusta, että erittäin hyvä soitin. Eli siitä lähtee.